Okei, nyt näyttää, että ollaan taas livessä. Tervetuloa mukaan kaikille. Tosiaan pidän joka tiistai-ilta täällä sivulla näitä kirjailijalivejä. Meillä on tosi mielenkiintoisia ihania kirjailijoita näissä ja mielenkiintoisia kirjoja. Tervetuloa seuraamaan. Ja näistä jää aina myös tallenne tänne sivulle. Ja kannattaa sitten jakaa myös siellä Facebookissa ystäville sitä linkkiä siitä tallenteesta, niin muutkin näkee sitten sen. Ja sitten meillä on aina myös arvonta tässä livessä. Ja tässä voittaa sitten kyseisen kirjailijan tämän kirjan, mistä haastattelu on. Ja mä sitten tässä illan aikana tämän liven jälkeen aina arvon sitten sen kirjan. Ja ilmoitetaan myös sitten suoraan Messengerissä sille voittajalle. Joo, ja katsotaan, odotellaan siinä kohta, alkaa varmaan tulee lisää porukkaa. Tässä on vähän kestää, kun meillä on tämä tekniikka. Jees, ja jos siellä on jo ihmisiä näyttäisi olevan, niin laittakaa, kirjoittakaa, että näkyykö se kuuluuko hyvin tämä tekniikka, niin nähdään sitten täältä. Jees. Ja mä oon tosiaan Anita Salo, teen nämä haastattelut ja mä asun täällä Espanjassa. Ja teen täältä käsin töitä ja mä oon... Espanjassa, mä en tiedä. Joo. Okei. Okay. Ja niin mä oon health coach ja henkinen valmentaja ja teen myös Suomeen sille etänä. Jos on kiinnostuneita joskus, niin ottakaa yhteyttä. Ja tänään tosiaan meillä on vieraana ihana Leena Stolberg. Tervetuloa liveen. Hei hei, kiva olla täällä. Kiva, kun pääsit mukaan. Ja aiheena on sun kirja Kohti oman näköistä yrittäjyyttä. Mm-hmm. Ja joo, siellä näkyykin. Kyllä. Hienoa. Ja tosiaan, niin jos sä Leena, aloitetaan vaikka siitä, että jos sä kerrot hiukan itsestäsi ja mitä sä teet ja missä päin sä vaikutat. Ja joo, mä oon tällä hetkellä istun Kuopiossa tässä omassa suuntatoimistossani. Tarkoitus oli olla koulutusreissulla, eli mä oon opinto-ohjaaja, yksityinen opinto-ohjaaja ja kouluttaja, valmentaja, motivaatiovalmentaja, kirjailija. Ja mulla on kaksi yritystä, mä voin näyttää tästä mun hieno käyntikortista, näkyykö sinne, ohjauksen asialla jo vuodesta 1998. Mulla on suuntapalvelut ja sitten mulla on Opo Coaching, kaksi yritystä. Suuntapalvelut on se, mistä oikeastaan tämä kirja kertoo. Tosin sivuaa myös vähän sitä opo-coachingiakin. Ja tässä mä annan ohjausta ja valmennusta kaikenikäisille ihmisille, ketkä jollakin tavalla pohtii, että mitäs mä nyt tekisin seuraavaksi, tai minne mä lähtisin opiskelemaan, tai mistä mä saisin töitä, tai tämmöisiä niin kuin valintojen edessä olevia ihmisiä. Ihan siis 15-60V on asiakkaiden ikähaitari. Ja sitten mä tosiaan koulutan ja valmennan ja luennoin aiheista motivaatio, työhyvinvointi tai hyvinvointi ylipäänsä. Viimeksi pidin luennon onnellisuudesta ja nämä valinnat ja sitten kaikki tämmöiset niinku ohjaukseen liittyvät asiat on sydäntä lähellä. Että tuolla Opo Coachingin puolella mulla on yhtiökumppani Marjaana Herlevi, jonka luona mun nyt pitäisi juuri junalla olla saapumassa, niin Marjaanan kanssa kouluttaa myös ympäri Suomen porukkaa. Joo. Ja kirjoja mulla on, mä voin tässä nyt näyttää, että mulla on tullut Marjaanan kanssa, me on tehty Oman näköinen elämä, näin teet hyviä valintoja, tämä tuli 2017, joo. Sitten pienryhmäohjaaja Opas, mulla tuli 2019. Nämä on niin kuin hyvin tämmöisiä ohjauksellisia, valmennuksellisia kirjoja. Sitten tuli tämä nyt tämän vuoden alussa, ja tämän jälkeenkin mulla kerkesi tulla jo sitten mun eka lastenkirja, Mitä kaikkea sinusta voikaan tulla isona nirppakirja. Joo. Mä oon opinto-ohjaaja taustainen ihminen, niin se varmaan näkyy kaikessa mun tekemisessä. Että mä oon lukiomaailmassa tehnyt pitkän uran opinto-ohjauksen ja psykologian lehtorina ennen kuin mä 2014 perustin tämän yrityksen, mistä tämän illan teemana oleva kirja kertoo. Joo, no ihan mahtavaa. Paljon osaamista siellä sitten. Kyllä siellä aina keskiössä on jotenkin, mä ajattelen, että mä teen tosi paljon ja monenlaista, mutta se ihminen ja kohtaaminen tai ohjaaminen on se mun juttu, mikä lukee otsassa, se ohjaus. Joo,
Jes, kiitos. Täällä onkin tullut lisää ihmisiä sinne, niin muistakaa tosiaan kommentoida katsojat vielä sinne, että mistä päin katsotte. On tosi mielenkiintoista just nähdä, että onko se Suomesta ulkomaalta, mistä paikkakunnalta. Ja just, että katsoiko te liveä vai tallennetta. Ja sitten jos te haluatte osallistua siihen arvontaan, niin kommentoikaa jotain siitä sinne kommenttikenttään, niin me luetaan niitä sitten tässä kyllä. Ja joo, niin, ja kannattaa laittaa kysymyksiä, jos teille tulee Leenaan nyt tässä haastattelua, niin kysymyksiä. Joo, niin kirjoittakaa sinne kommentteihin, niin me käydään niitä sitten tuossa läpi. Joo, mutta tosiaan vähän jo sivuttiinkin sitä, että mistä tämä sun kirja kertoo. Haluaisitko sä vähän tarkemmin vielä kertoa tästä kirjasta? Tästä no joo. Joo, koska tämä oli mulle tosi tärkeä kirja. Tämä on syntynyt tämä ajatus tästä jo tuossa, kun mä 2014 tosiaan perustanut tämän ekan yrityksen, niin se oli aika tajunnan räjäyttävä kokemus se, niin kuin se, jo se ohjausalan yrittäjäksi ryhtyminen ja oman viran jättäminen ja sitten kaikki se, mitä on saanut, kun on ryhtynyt yrittäjäksi. Jossain vaiheessa mulla sit ihmiset vähän kyseli, että voisitko Leena kirjoittaa kirjan niin kuin tuosta sun urasta. Mä olin jo jotakin hahmotelmia kirjoittanut, mutta se oli sitten jäänyt. Kun on sit kaksi yritystä ja paljon tekemistä, niin ei ole ollut sillä aikaa. Mutta sitten reilu vuosi, tai puolitoista vuotta sitten, kun tuli korona. Paljonko siitä nyt on aikaa? No reilu vuosi sitten. Mulla tyhjeni sitten toi kalenteri aika lailla niin kuin hetkellisesti. Ja siinä kohtaa mä sitten ajattelin, että ei vitsi, että nyt mulla on aikaa. Niin kuin ottaa tämä kunnolla haltuun, niin nyt mä rupean kirjoittamaan. Ja silloin mä otin sitten Basan Booksiin yhteyttä, ja siellä ilahduin sitten sen puhelun päätteeksi, kun siellä kerrottiin, että oltiinkin juuri tämän tyyppistä kirjaa vähän niin kuin mietitty, että voisi olla heillä tai teillä valikoimissa. Ja mä sitten rupesin tätä kirjaa kirjoittamaan niin, että mä silloin maaliskuussa periaatteessa, niin kuin reilun vuosi sitten maaliskuussa, aloitin tätä kirjoittaa, ja sitten mulla yhtäkkiä räjähti kalenteri täyteen, kauheasti tuli näitä niin kuin etäkoulutuksia ja etäkoulutusten kouluttamista, ja mä olin ihan paineessa, että voi vitsi, että miten mä saan tämän kirjoitettua. Mutta mä sitten oikeastaan aika lailla niin kuin viime kesän ja syksyn tätä sitten pakersin. Mutta kirjassa niin kuin se keskeinen ajatus on, tai siinä on oikeastaan kolme ajatusta. Ensin on se, miksi mä jätin sen oman niin kuin lukion lehtorin viran ja ryhdyin yrittäjäksi. Ja sitten se toinen tavallaan teema tuossa on se kaikki, mikä liittyy yrittäjäksi ryhtymiseen ja yrittäjyyteen. Ja sitten sinne nousi aika isoksi teemaksi myös sitä hyvinvointi ja tämmöinen, niin kuin, mä sanoisin, että arvopohjainen onnellisuus, mitä mä oon niin kuin tässä nyt viime vuosina sitten ymmärtänyt, kun mä oon löytänyt semmoisen omanlaisen tavan elää ja olla yrittäjänä. Ja sitten haluankin tuossa kirjassa antaa myös vinkkejä, semmoisia valmennuksellisia vinkkejä ja ihan konkreettisia harjoituksia niille, jotka haluaa ryhtyä yrittäjäksi tai ovat ryhtyneet yrittäjäksi ja kaipaa tukea siihen yrittäjänä toimimiseen. Tämä kulkee semmoisena niin kuin päiväkirjamuotoisena, että täällä on aika paljon mun päiväkirjamerkintöjä ja vanhoja Facebook-päivityksiä ajalta, kun mä tätä yritysideaa pyörittelin ja sitten kun perustin yrityksen. Ja sitten mulla on aina siihen mun päiväkirjaosioon liitetty joku niinku siihen teemaan liittyvä valmennuksellinen osio lukijalle. Ja sitten on vielä se tehtävä kautta harjoitusosio. Et aina jokaiseen teemaan liittyy joku vähintäänkin pohdintatehtävä lukijalle. Joo. Hienoa, niin sitten se on semmoinen interaktiivinen. Tai miten joo, se... joo, ja tätä oli sillä aika kiva kirjoittaa, kun tämä kulkee niinku kronologisessa järjestyksessä tuolta syksystä 2013 alkaen. Ja sitten se päättyy kevääseen 2015, niin mulla on niinku kuukausittain aina, että mitä missäkin kuussa tapahtuu. Ja kun mä kävin mun kalentereita läpi ja sitten mä kävin kaikki mun Facebook-päivitykset läpi ja kaikki mun päiväkirjamerkinnät läpi, niin oli niinku kiva palata niihin tunnelmiin ja aistia sitä jännitystä ja ihmetystä, mitä siellä liikkui silloin päässä, kun oli niin uuden edessä.
Ja mä halusin, että tässä kirjassa kuuluu se tunne, ei niinkään se semmoinen, että nyt mä annan vinkkejä, että näin ryhdyt yrittäjäksi ja teet liiketoimintasuunnitelman, vaan mä nimenomaan halusin, että tällä kirjalla tavoitetaan se sellainen mielen sisäinen myllerrys, mitä voi olla, kun mäkin olen tavannut sitten työssäni paljon myös yrityksen perustaneita tai niitä, jotka aikoo tehdä saman jutun, että lähtee vaikkapa jostakin vakiduunista ja sitten haluaa ryhtyä yrittäjäksi, niin siellä on niin paljon siellä pään sisällä semmoisia pelkoja ja epävarmuuksia ja toisaalta myös innostusta ja sellaista, niin kuin, että tekisi mieli huutaa koko maailmalle, että kohta mulla on yritys ja siten mä halusin, niin kuin, että se näkyy kaikissa niissä kuukausissa ja mä halusin tunnustella itse myös, että mikä se mun päällimmäisen tunne tässä kuussa oli. Ja aika hyvin mä sain ne sinne omasta mielestäni kyllä kaiveltua esille. Joo, hienoa. Se tulikin tästä vähän samalla jo tästä kirjan syntyprosessista, että mitä siinä tapahtui. Joo. Mielenkiintoista. Joo, ja sitten jotenkin, kun mä oon semmoinen aika semmoinen järjestyksen ihminen, niin musta oli niin kuin tosi helppo kirjoittaa, kun mä tein ison pohjatyön siinä, että mä niin kuin rakensin ne tavallaan ne kuukaudet ja sitten ne teemat. Et mä tiesin tarkkaan, että mitkä teemat mä haluan ottaa tähän. Et siellä on, niin kuin, jos mä nyt vaikka tässä äkkiä luen sisällysluettelossa vaikka, niin täällä on tällaisia vaikka yrittäjämäinen asenne, pohjatyön merkitys, unelmien konkretisoiminen, verkostojen merkitys. Sitten mä halusin, kun mä oon myös motivaatiovalmentaja, niin mä halusin tuoda myös sitä niin kuin motivaatioteoria, eli sisäinen motivaatio ja usko omaan ideaan. Mutta sitten myös vähän tämmöisiä, niin kuin, voiko sanoa negatiivisia puolia. Mutta täällä on tämmöisiäkin otsikoita kuin epävarmuus, kateus, työn imun varjopuolet. Et vähän myös niin kuin tuoda esille sitä, että ei se yrittäjänä toimiminenkaan välttämättä ole koko ajan semmoista, niin kuin, että nyt unelmia kohti vaan kiidetään ja rahaa kilahtelee lompakon pohjalle. Joo, niinpä. Se on ihan totta. Joo, ja oli puhetta vähän, kerrot tuossa alussa siitä, että just, että kenelle tämä kirja on tarkoitettu, niin onko se just kaikille yrittäjille sellaisille, jotka niinku haaveilee yrittäjyydestä tai monen ikäisille? No varmasti niin kuin se ensisijainen kohderyhmä on ollut alkuperäisissä ajatuksissa se henkilö, joka nyt pohtii tällä hetkellä, että uskaltaisiko ja pitäisikö mun, niin mitä mun pitää ottaa huomioon ja mitä se tarkoittaa, jos mä ryhdyn yrittäjäksi. Mutta sitten myös on saanut palautetta, että sellaiset henkilöt, jotka on yrittäjiä, niin on kokeneet, että he on saanut tästä paljon aineksia siihen oman yrittäjän arkensa tueksi. Ja sitten sitten kivoja kommentteja on kuullut tuolla vaikkapa linkkarin puolella, niin ihmiset on kommentoinut, että tämä ei myös niin kuin pelkästään tämä ei ole sellainen niin kuin yrittäjäkirja, vaan tämä on myös tällainen tietyllä tapaa tämmöinen tämän ajan työelämää kuvaava teos, että kun siellä kuitenkin on niitä teemoja, jotka liittyy kaikkeen työntekemiseen ja työelämään ja erilaisia työelämätaitoja, niin kuin vaikka itsensä johtaminen ja omasta hyvinvoinnista huolehtiminen ja resilienssi ja ajankäyttö. Ja siellä on niin kuin paljon semmoisia teemoja, mitä olisi kaikkien työelämässä olevien ihan hyvä vähän pohtia omalta osaltaan, että mites mulla tämä on nyt hallussa. Joo, tärkeitä teemoja. Varmasti tuo paljon tukea monille, ketkä pohtii sitä. Että joitakin sellaisia kivoja palautteita on tullut. Niitä on kyllä ihana saada niitä kirjapalautteita, kun kaikki kirjailijat tietää, että se on vähän semmoinen kutkuttava tunne, että nyt se lähti tuonne maailmalle ja sitten ei tiedä yhtään, että mitä ihmiset ajattelee. Sitten kun joku laittaa jonkun palautteen, niin se on aina ihanaa. Sellainen palaute tuli tuossa jokin aika sitten, että yksi ihminen oli niin kuin pohtinut pitkää yrittäjyyttä ja sitten se oli perustamassa sitä yritystä. Mutta hän sanoi, että mä luin nyt tämän sun kirjan ja mä aloitin se heti uudelleen, että nyt mun pitää vaan tällä tokalla kerralla sitten alleviivata asioita sieltä, että he olisivat niin kuin saaneet semmoista vahvistusta ja intoa siihen oman yrityksen perustamiseen. Joo, no niin, tosi mahtavaa kuulla. Se on aina ihana varmasti saada niitä palautetta muilta. On kyllä. Jes, täällä on tullut. Onkohan täällä muuten siis, mä en tiedä yhtään, kun mä en näe sitä liveä tässä, paljon siellä on ihmisiä, mutta onkohan joku lukenut tämän kirjan?
Joo, kysytään. Tai siis kommentoikaa katsojat, jos joku on lukenut tämän kirjan, niin laittakaa sinne, ne ihan sanat sekaisin, laittakaa sinne kommenttiin. Ja täällä olikin tullut, muuten piti just sanoa, että Päivi oli laittanut, hyvin kuuluu ja näkyy ja hyvä aihe. Niina on laittanut, että mökillä Oulujärvellä. Ja muistakaa nyt laittaa niitä kommentteja sinne, että osallistutte tähän live-aikaiseen arvontaan. Meillä on vielä tämä live tässä menossa, niin nyt olisi hyvä tilaisuus laittaa sinne. Että tosiaan tämä Leenan kirja tänään sitten joku yksi onnekas voittaa tässä livessä. Tai live jälkeen arvotaan, mutta kuitenkin. Ja kysykää, jos teille tulee jotain kysymyksiä, niin laittakaa myös sinne kommentteihin. Joo. Ja mistä sä sait inspiraatioa vielä niin kuin tähän kirjan kirjoittamiseen? No, 2014, kun mä oon perustanut tämän suuntapalvelut-yrityksen ja 2015 opo-coachingin, niin mä voin sanoa ihan suoraan, että silloin kun mä perustin tai ryhdyin yrittäjäksi, niin mä oon sen tuonne kirjaankin kirjoittanut, niin mä niin kuin aloin olemaan vähän semmoisessa jatkuvassa flow-tilassa. Että mä oon tosi innostunut omasta työstäni ja en mä niin kuin koe sitä sillä tavalla työksikään, että se on niin kuin enemmänkin elämäntapa on huono sana, mutta se on niin kuin, että mä elän tällaista elämää, missä mä saan tehdä kaikkia kivoja juttuja. Ja se varmaan se innostus on näkynyt, koska niitä pyyntöjä kirjoittaa on tullut useammasta suunnasta. Ja sitten silloin 2014, niin se oli vähän semmoinen kohahduttavakin juttu, kun tämmöisiä ohjausalayrityksiä ei hirveästi ole, tai silloin ollut Suomessa, että niin kuin lähdetään yksityisesti tekemään opinto-ohjausta. Ja Marjana Herlevi oli Tampereella ainoastaan perustanut tällaisen, ja nykyään me ollaan yhtiökumppaneita. Ja niin sit, niin kuin tosi paljon tuli semmoisia pyyntöjä mulle, että hei, että voitaisiko me tulla tällä kouluporukalla käymään siellä sun luona, ja sä kertoisit yrityksen perustamisesta. Esimerkiksi ohjauksen koulutuksesta tuolta Joensuusta kävi porukoita, ja sitten ihan semmoisia yksittäisiä ihmisiä tai muutaman hengen delegaatioita, jotka halusi kuulla, että miten mä tämän yrityksen perustin, ja ketkä mun asiakkaita on, ja mitä se tarkoitti, kun mä ryhdyin yrittäjäksi. Tosi paljon tuli tällaisia kysymyksiä, ja siis sähköposteja, niin mä kaivoin tätä kirjaakin varten osan esille. Sellaisia sähköposteja, että niin pitkät litaniat kerrottu omasta elämästä ja sit siitä, että on seurannut sinua ja kun sä oot perustanut tänne, mitä kaikkea se vaatii. Ja mä huomasin, että mä niin kuin olin ensimmäisen vuoden aikana jo yli 30 ihmiselle niin kuin saanut kertoa tätä mun yrittäjätarinaa. Niin se jo lähti niin kuin tavallaan se ajatus siitä, että varmaan jossain vaiheessa pitäisi tämä kaikki kirjoittaa kirjaan, mutta tietysti sitä joutui muutaman vuoden odottelemaan. Että nyt mä oon 7 vuotta ollut tässä yrittäjänä ja nyt mä niin kuin koen, että nyt mulla oikeasti niin kuin, mä haluankin sen ajan kirjoittaa jotenkin ylös, että mitä kaikkea siellä tapahtuu, koska niin kuin sanoin, niin se oli niin kuin mulle jotenkin tosi mullistava elämänvaihe, se yrityksen perustamisvaihe. Mullahan oli, mä kerron tuossa kirjassa pitkät tarinat siitä, että kun mä jäin vuorotteluvapaalle ja mun oli niin kuin tarkoitus, että mä vaan niin kuin vuorotteluvapaalla hengitän vähän aikaa ihan rauhassa kotona ja olen kokkailen ja siivoskelen kaikkia niitä kaappeja, mitkä on jäänyt arjen kiireessä siivoamatta ja urheilen. Niinhän mä niin kuin teinkin sen pari viikkoa, kunnes tämä ajatus tuli niin kertakaikkisen kirkkaana mun takaraivoon, että mun pitää perustaa yritys. Ja siitä mä sitten niin kuin koko sen vuorotteluvapaa puolivuotisen ajan sitten niin kuin suunnittelin tätä yritystä. Ja sitten tämä kirja on aika lailla niin kuin kertoo siitä. Kertoo esimerkiksi semmoisesta, kun mä olin elokuvateatterissa, kun tämä ajatus tuli päähän, niin mä huudahdin sen mun kaverille. Kun mä tulin kotiin sieltä elokuvista, niin mä niin kuin saman tien otin vihkon. Se on tämä vihko. Tämä on vähän kärsinyt, mutta tämä on siis silloin 2013 otettu tämä vihko. Ja mä kirjoitin tänne ensimmäisen sivulle, että suunta konsultti ja suunnannäyttäjä. No suunnannäyttäjä mun lukeekin tuossa mun käyntikortissa, että niin kuin nyt jotain tällaista mä haluan tehdä. Ja sit mä oon kirjoittanut tänne, että mitkä on mun vahvuudet ja
mitä mä oikein tarjoisin ja mitä mä tarviin. Ja sitten mulla on tämä yritysidea, johon mä palaan edelleen. Tämä on niin lyijykynällä kirjoitettu tähän repaleiseen vihkoon silloin 2013 syksyllä. Ja mä aina palaan tähän, että onko mun yritys edelleen sitä, mikä se oli se, niin kuin se lekalla päähän lyöty idea silloin. Mutta tuohon kirjaan sitten mä oon täältä niin kuin ammentanut taas niitä fiiliksiä, kun mulla on täällä kaikkia unelmakortteja ja muuta, niin mä niin kuin oon ammentanut sitä tunnetta ja kaikkea sitä, että mitä mä oon tehnyt niin kuin sen yrityksen eteen. Mähän tein ihan hirveästi hommaa silloin sen puolen vuoden aikana, että se oli semmoinen henkilökohtainen yrittäjäkoulu, se puolivuotinen. Ja ehkä tuossa kirjassa onkin niin kuin yksi semmoinen iso viesti se, että kannattaa se pohjatyö tehdä oikeasti huolella. Et jotenkin se on niin kuin sitten helppoa, kun on miettinyt monia asioita etukäteen. Niitähän voi muuttaa niitä tietenkin, niitä linjauksia, mutta on jonkinlainen visio siitä, että mitä mä oikein tulen tekemään nyt siinä mun yrityksessä ja miten ne asiat siellä menee. Joo, kiitos. Joo, ja ihmiset aina rakastaa just tarinoita ja kertoo omia tarinoita ja kuunnella muiden tarinoita. Joo, kyllä. Ja paljon tuolla tuli sellaista tuohon kirjaan kirjoitettua niin kun kaikkia sellaisia sattumuksia ja mitä siellä niin kun tapahtui siellä puolen vuoden aikana, kun oli kuitenkin vähän epävarma olo ja oli semmoinen olo, että onko mä nyt ihan hullu ja miten mä nyt käytän tämmöiseen tämän ajan, että mulla on kuitenkin hyvä työ, josta mä tykkään. Sit kuitenkin tapahtui kaikkia. Siinä niin kuin sattui monenlaisia juttuja, joista tuli sellainen tunne, että ihan niin kuin minua nyt johdateltaisiin tähän suuntaan, että nyt se on vaan kokeiltava. Näinhän mä sen päätöksen teinkin jo ennen kuin palasin sitten vuorotteluvapaalta, että no joo, on se kokeiltava. Joo, se on aina rohkea päätös. Niin, no siitäkin mä itse asiassa kirjoitan siellä siitä rohkeudesta, kun se tuli niin monessa yhteydessä esille, että voi miten rohkeeta. Ja sitten mä aina sit niinku mietin, että en mä niinku koe olevani yhtään rohkea, että enemmänkin mulla oli vaan niinku semmoinen intohimo, joka ajoi minua eteenpäin. Ja se intohimo oli se, että mä pääsisin tekemään tätä työtä, josta mä tykkään jo nyt, mutta jossa ehkä musta tuntui, että on kädet vähän sidottu siellä julkisella puolella ja mä olin vähän niinku uuvahtamassa siellä. Niin mä niin koen, että mun on vaan nyt niin keksittävä itse keinot, jotta mä pääsen niin siihen mun oman työn ytimeen. Ja sit mä niin jälkikäteen on miettinyt, että no tavallaan onhan se rohkeata, että hyppää niin taloudellisesti tosi epävarmalle tielle. Ja se taloudelliseen epävarmuuteen tottuuttautuminen on ehkä yksi suurimmista opeista, mitä on tässä joutunut opettelemaan, että kun ei voi tietää, että mitä kalenterissa on vaikka 2 kuukauden päästä, tai niin kuin, että joku korona voi tulla ja putsata asioita sieltä pois. Nyt niin kuin kaikki nämä live-koulutukset on aika lailla ollut pannassa viimeiset reilun vuoden ajan. Ja esimerkiksi kesälomasta mä kirjoitan tuossa kirjassa, että mä aika paljon puntaroin sitä, että uskallanko mä pitää kesälomaa ja miten voinko mä pitää ja voinko mä sanoa asiakkaille, että mä en ota nyt heinäkuussa asiakkaita vastaan. Eikö se ole niin kuin ihan hullua mennä sillä tavalla sanomaan. Ja sitten taas kun siellä vaakakupin toisessa päässä painaa se oma hyvinvointi ja jaksaminen ja jossain kohtaa se pitää se akkujen lataaminenkin tapahtua, vaikka olisi kuinka innostavaa työtä. Niin tätä mä puntaroin siinä kirjassakin jonkin verran sitten, ja vähän kantapään kauttakin siellä opin asioita matkan varrella. Että nyt olen edelleen heinäkuun laittanut ruksit tuonne kalenteriin, että lomailen nyt tänäkin vuonna sitten. Joo, se on niin tosi tärkeää, että välillä saa ladattua niitä akkuja. Joo, ja sitten sen on oppinut tässä yrittäjävuosina, että Suomessa ainakin tällä nyt kun asiantuntijayrittäjänä toimii, niin kyllä kaikki paikat menee kiinni kesällä heinäkuussa, että
mikään ei etene silloin ja on tosi hiljasta ja ihmiset on lomilla, niin on vähän turhaakin sillä pitää. Mutta tokihan se tarkoittaa yrittäjälle siis sitä, että pitää sitten vuoden aikana kerätä se lomaraha jostain. Ja pitää myös luottaa siihen, että siellä syksyllä on myös jotakin kalenterissa tulossa. Joo, niinpä. Se on ihan totta, kyllä. Täällä on, laittakaa muuten vielä katsojat, niin jos haluatte siihen arvontaan mukaan, niin nyt alkaa olla viimeiset hetket. Me aletaan olla aika loppupuolella tässä nyt. Ja joo, Markettaan kommentoin, että ei vielä ole lukenut sitä kirjaa, mutta kannattaa sitten tilata tämä Leenan kirja, jos se on vielä lukenut, niin kuulostaa aivan tosi mielenkiintoiselta. Ja joo, mutta ei ole tullut nyt en ainakaan huomaa tämän kysymyksiä, että olisi tullut, voitte vielä laittaa lopuksi, jos jollain on jotain mielessä. Hmm. Onko sinulla muuten vielä jotain itselle tai lisättävää tähän loppuun? Jos siellä on nyt livessä mukana sellaisia ihmisiä, jotka pohtii, että uskaltaisinko ryhtyä yrittäjäksi, tai sitten tietysti kun mä omassa työssäni tapaan myös ihmisiä, jotka pohtii ylipäänsä niitä seuraavia sellaisia niin kuin vähän sitä rohkeutta vaativia askelmerkkejä, että vaihtaisiko työpaikkaa tai tekisikö jotakin oman unelmansa eteen, niin musta se yksi tärkeimmistä viesteistä, mikä tuossa kirjassakin tulee esille, on se pysähtymisen merkitys, että monesti ihmiset, kun he ovat vuorotteluvapaalla tai sairaslomalla tai koronan takia ovat joutuneet vähän hiljentämään tahtia esimerkiksi, niin tulee niinku rauha sille, että voi oikeasti vähän kuulostella, että mitäs mä nyt tässä haluan ja ehkä myös niinku tarttua niihin takaraivossa oleviin ajatuksiin, jotka liittyy siihen, että kun vähän joku tuolla nyt kaihertaa tai että mikä mua tässä mun nykyisessä elämäntilanteessa ärsyttää tai häiritsee, niin usein se pysähtyminen on aika tärkeä juttu, että pysähtyy oikeasti, ottaa vaikka kynä ja paperia ja lähtee kirjoittamaan ylös, että nyt tässä hetkessä musta tuntuu tältä, mitä mä tarvitsen lisää, jotta musta tuntuisi paremmalta. Ja sitten pikkuhiljaa alkaa löytyä niitä vastauksia, että uskaltaa sitten lähteä sitä uutta elämänvaihetta kohti. Joo, niinpä rohkeasti vaan sitten. Hmm. Täällä on tullut Ada laittanut mukana arvonnassa, hyvä, että kommentoinut sinne. Ja sitten Tiina laittanut ehdottomasti lukuun, kyllä suositellaan lukemaan. Joo. Kiitos tosi paljon. Onko vielä, että miten sinut tavoittaa? Onko sinulla jotain nettisivuja tai muuta? Joo. Suuntapalvelut.fi on suuntapalveluiden Facebook-sivu. Opocoaching.fi on Opocoachingin siis nettisivu. Ja linkkarissa voi laittaa verkostoitumispyyntöjä. Aika aktiivinen on siellä ja kirjoittelen kaikkea liittyen yrittäjyyteen ja valintoihin. Ohjaukseen. Ja sitten tulkaahan Facebook-tykkäjiksi kanssa, koska sitten taas sielläkin on suht aktiivinen sillä kanavalla. Joo. Mm. Ja tosiaan, jos tulee nyt vielä tallenteenkin katsoa tätä, niin jotain kysymyksiä tai muuta, niin voitte kommentoida sinne kommenttikenttään ja Leena voi varmasti vastata sitten vielä myöhemmin. Ilman muuta. Jos tulee kysymyksiä jollekin. Joo. Nadia mukana arvonnassa todennäköisesti lähtee lukuun. No, ota todennäköisesti pois, kyllä se lähtee. Kyllä monet on sanonut, että ne on niinku saanut semmoista niinku uutta ajatusta. Ehkä varsinkin se hyvinvointiosio on siellä vähän semmoinen, että tänä päivänä ajatellaan jotenkin niinku yrittäjistä, että vieläkin, että niinku ne tekee 24 tuntia vuorokaudessa töitä ja jotenkin, niin kuin, että on pakko takoa aina, kun se rauta on kuumaa ja yhtään ei saa hellittää. Niin mä yritän vähän siellä kirjassa myös tuoda sitä näkökulmaa, että kukaan ei jaksa vaahtaa täysillä ihan koko ajan. Ja kun mäkin olen tosi innostunut kaikesta mun työstä, että mä oon niin kuin tosissaan, mä kun aamulla herään, niin mulla on niin kuin semmoinen olo, että vitsi miten hienoa, kun mä saan tehdä tällaista työtä. Niin se vaatii myös sen, että mulla on joka päivässä, mä oon kovaa esimerkiksi urheilemaan, niin tänään mä oon ennen tätä käynyt 10 kilometrin juoksulenkillä, että mä tarvin niinku sen, myös sen, niinku sen mun oman jokapäiväisen hyvinvointiosion ja huolehtia siitä, että mä jaksan
säilyttää sen virkeyden ja energisyyden tässä työssä. Ja varsinkin kun mä kohtaan ihmisiä, niin mä joudun antamaan myös paljon energiaa. Niin minun täytyy säilyttää itseni energisenä. Niin kaikkien ihmisten, ei pelkästään yrittäjien, pitäisi niin kuin pysähtyä sen oman hyvinvoinnin äärelle. Ja, että mikä mulle toimii parhaiten, minkälainen päivärytmi ja miten mä nukun ja onhan mulla ruokatauot ja minkälaiset ne on. Ihan tällaisia niin perusjuttuja. Joo. Joo, niinpä se on ihan äärettömän tärkeää, että jaksaa sitten. Joo, niinpä. Jes, mutta joo. Kyllä, mutta jos ei ole nyt muuta, ei näy mitään kysymyksiä tällä hetkellä ainakaan, että olisi tullut, mutta tosi mielenkiintoinen aihe ollut. Et kiitos paljon, että pääsit meille mukaan tänne. Kiitoksia. Ja jakakaahan tätä liveä niille tuttaville, jotka aikoo yritystä perustaa. Joo, minä just sanossa samaa, että muistakaa jakaa näitä. Joo, ja tietysti kirjaa, että jos tietää, että kaveri on perustamassa yritystä, niin tämä löytyy myös kirjastosta tai sitten ihan, että antaisi lahjaksi, niin se olisi aika kiva semmoinen tulevan yrittäjän opaskirja. Niinpä, tosi hyvä lahjaidea. Ainakin Adlibriksestä voi ainakin tilatakin. Joo. Tässä kirjaa. Joo, ja muuta voi myös tilata tuolta Opocoachingin sivulta, niin saa sitten omistuskirjoitukset siihen. Niin, aivan. Siinä on se puoli vielä. Kiva, mutta ihanaa, että pääsit mukaan. Kiitos tosi paljon. Kiitos, että saan olla. Joo, ja kiitos kaikille katsojille myös. Ja nähdään taas ensi viikon tiistaina uudella aiheella. Ja mukavaa viikon jatkoa kaikille. Moikka! Kiitos. Heippa!